Terve! Tänään vähän mailahommia. Onpa sitten tästä tämä käynti. Tolleen noin. Jatketaan tommonen pala tuosta. Ja pannaan se ympäri kas. Noin. Pannaan vähän. Noin. Ja sitten aletaan pyörittää. Eli tänään on nyt tämän videon aiheena maailmanverkossa numero 4. Ja tämä tulee sitten tonne sosiaalisen median puolelle eli YouTubeen ja sinne päin juuri. Jos ette ole vielä seurannut, niin kannattaa seurata nyt. Ei lähde tosta irti. Joudutaan leikkaamaan se tolleen irti ja pannaan se, kun se on tällä puolella, niin pannaan se tuohon, niin tuli aika hyvä. Sitten tää reunaa pitää vähän supistaa vielä. Sitten otetaan tää taas. Sitten etsitään se tuossa. Mennään se tolleen ja pätkistään poikki. Eli nyt tästä tuleekin hyvä. Eli mä oon tehnyt nyt tällä niinku mustalla. Miten tässä enää periaatteessa ja pannaan se tolleen ja mitään täältä kautta ympäri. Pannaan tuohon tommonen pikkunen sama. Ja sitten lähdetään alaspäin. Tää on siis niille junnuille, jotka pelaavat lätkää, niin opetelkaahan tekemään tämmönen samanlainen miten minä. Niin sitten me nähdään sitten noin. Ja tämmöiset saksit sitten. Valkoinen. Pätkistään sekin tosta poikki. Tuossa noin. Pannaan tuohon ja sitten otetaanpa sitten saksit tähän päin. Vähän ryttyjä tuossa, mutta ei se haittaa. No se tuosta noin, pannaan se. Ei tullut hyvä, pannaan uudet.
Jos ihmettelet, että miksi mä teen tälleen, niin mä en vielä osaa hirveän hyvin näitä tehdä, kun mä oon tehnyt niinku osaanpas. Mulla on vaan nyt tänään tämmönen, että tää ei oikein onnistunut nyt hirveän hyvin. Kannattaa näitten niinku näitä kannattaa käydä kattoo verkosta, ne on ihan hemmetin hyvät. Ja sitten päästään. Ja aina toki myöskin käykäähän kattoo Hoviksen sivut, niin sieltä löytyy myöskin näitä plus-grippejä. Ne on ihan hemmetin hyviä myös. Eikö tää nyt onnistu? Tän piti olla ihan easy. Tehdäänpä tää vielä yhden kerran. Katsotaan nyt sitten vasta. Ja ai niin, huomisesta sen verran. Huomenna mä teen Jokkisgras, eli Jokkisatojen siis Jokkis on semmonen ekamiesluokka, missä ajetaan vähän niinku romurallia. Sitten siinä on semmonen entisistä henkilöautosta tehtyjä autoja, niin sitten ne kaatuilee, niin mä teen siitä semmosen pikku videon huomenna sitten myös. Mun nimi oli siis Niilo Nutti Nykänen, eli nyt tähän YouTube-kanavalle nimellään Käärme 2. Ja huomenna tulee lisää. Ja huomenna muutenkin tulee part 5 tästä osiosta, eli älkää välittikö tästä, mutta nyt tuli vähän huono taas, mutta eikä se tästä pikkuhiljaa niin sanotusti jo. Nyt tuli tähän tämmönen pikku viivästyminen tässä Tupin teossa, koska on vähän hankala arvioida, että minkä mittaisen mä vedän tästä niin, että pannaan noin tonne roskikseen ja pannaan tuohon suoraksi ja käykäähän myöskin katsomassa Hokipeissi-sivusta Instagramissa, jos seuraatte äsken Instagramissa, niin kannattaa myöskin käydä katsoa niitä. Siellä on hyviä tarjouksia ainakin oli tänä päivänä, kun mä kävin katsoa. Näin. Nyt tuli sekin valmiiksi. Alhaalta vähän ei ryttyy, mutta en mä välitä siitä. No, eikä me mennä sitten itse lavan pariin sitten. Mä aloitan yleensä ehkä, jos nyt sanotaan niin about
Noin. Pannaan niin sanotusti mailat minttiin ensi viikon ekoja harkkoja varten, niin katsotaan sitten siellä, että mikä on minttissä tilanne, eli näissä mun huippumailoissa. Tai pikemminkin tässä, mitä mä nyt teen, eli mun uutta mailaa. Power Vapor 3X. Tää on niin hemmetti hyvä maila, että suosittelen, jos hankitte nyt tällä hetkellä tai ootte hankkimassa uutta mailaa, niin kannattaa ostaa tämä. Mulla on tässä Flexeissä 65 ja P28. Eli P28 plus 5. Itse tää video on pikkuhiljaa loppumassa, joten vielä teen tommosen ja sitten vielä tänne esimerkki tämmösen. Sitten tosta poikki näin. Sitten pannaan kierrotaan tuolta, että menee mintti koko maila. Sitten vähän leikataan ja otetaan noin ylimääräiset täältä pois. Ja vähän ryttyyn tuli tuolta, mutta eikä tää vähän tuolta ympäri ja näin ja sitten otetaan tämmönen keikko ja hierotaan sitten. Sitten mennään lavan puolelle. Siis tänne. Sitten vielä loppuun leikkaukset ja se oli sitten Molin meitsi oli Kernel 2 ja kiitos videosta ja eiköhän palata huomenna asiaan. Heippa!